haluamme nyt, että kissa törmää johonkin ja saamme siitä jotain tietoa, ehkä pisteiden muodossa tai jotain muuta. Ensiksi meidän pitää tehdä joku esine, joku väri, mihin kissa törmää. Ja menemme tänne esiintymislavalle ja piirretään. Täällä piirretään ensin vektoreilla, eli me pystymme käyttämään näitä linjoja, mutta lopuksi meidän pitää muuttaa tämä bittikartaksi. Tämä on tärkeää. Valitsemme täyttöväriksi tämän lilan ääriviivaa. Emme taida tällä kertaa käyttää. Sitä voi lisätä ja vähentää tällä. Ja piirrämme tähän 4 ja muunnan sen bittikartaksi. Palaan koodiin. Nyt hävisi nämä ohjelmapalikat, mutta huomaamme, että tässä näkyy taustakuva ja tarkoittaa, että olemme taustakuvan koodaustilassa ja pääsemme takaisin kissaan napsauttamalla tätä hahmoa. Ja joka kerta kun painetaan tätä nuolta, niin haluaisin, että tarkistetaan, jos tämä kissa koskee tätä neliötä. Ja silloin meidän pitää käyttää tällaista ohjausta. Ja käytetään tätä jos jotain, niin mitä. Ja lisätään. Ja nyt haluamme tietää, että jos kissa koskettaa tämän väristä aluetta, niin tapahtuu jotain. Ja menemme tällä kertaa tuntoaistiin. Ja täältä löytyy juuri tämä, koskettaako väriä, niin mitä. Väri on tässä väärä. Napsautetaan sitä. Ja pystymme itse valitsemaan, mutta helpointa on käyttää tätä työkalua, jolloin voimme ottaa tämän tarkan värin. Nyt siis meillä on lause, joka tarkastelee, että jos kissa koskee tätä neliötä, niin mitä sitten tapahtuu? Otetaan vaikka ääni ja soitetaan kissan miau ääni. Ja kokeillaan, toimiiko tämä. Kyllä. Tähän voimme tietysti lisätä muita toimintoja. Esimerkiksi tämä. Ja kokeillaan sitä uudestaan. Hyvin toimii.